Moi! Tervetuloa kuuntelemaan Pottercastia. Tämä on siis meidän eka jakso ja nyt tämä on vain esittelyjakso. Ja mä oon Helka. Ja mä oon Eevi. Ja tässä jaksossa me kerrotaan, mitkä on meidän lempiasioita niin kuin Harry Potterista. Ja ekana tyyppi. No mun lempityypit on Fred ja George, koska ne on tosi hauskoja ja ne on kaikkien kavereita. Ja sitten varsinkin kun ne hoilottaa ainakin kakkosessa sitten Ginin lähettämään ystävänpäiväkorttia, se oli niin hyvä. Ja mun lempityypit on myös Draco Malfoy ja sitten Ginikin on vähän se. Draco on sen takia, koska se on niinku sellainen juonikas ja sellainen ja sitten, no en mä tiedä miksi se on mun lempityyppi, mutta kuitenkin. Ja sitten Ginny, koska se on niinku, no aluksi se on tosi ujo niinku Harryn seurassa, mutta sitten siitä tulee sellainen tosi hauska ja sellainen niin, päättäväinen. Eikö Hermione puhunut sille jotain, että sun pitää tapella muitakin pojia? Niin siitä on sitten sellainen vähän niinku päättäväinen tai sellainen. Niin se on sen takia. Kaikki Hermionen ansiota. Sitten mun lempikirja on 6, eli siis Puoliverinen prinssi, koska siinä on niin paljon jännitystä ja sit se on tosi jännittävä kohta, kun Dumbledore kuolee ja sitten kun siinä selviää ne hiirnyrkit ja silleen, niin se on mun lempikirja. Ja mun lempikirja on 5, eli Feeniksin kilta, ja koska siinä on kaikki Albuksen kaarti ja Pimento on kauhea ja sitten Sirius kuolee siinä, niin se on jotenkin vaan niin hyvä. Ei se ole niin hyvä juttu, että Sirius kuolee. Niinpä. Joo. Ja sitten lempi niinku tapahtumakirjasta, niinku, että mitä on tapahtunut. Niin mulla on varmaan se, kun Hagrid tulee sinne puumökkiin, sinne avaa sen oven ja silleen, ja sitten kun siinä kuvaillaan, että se on vaan iso joku jätti ja sitten mustat koppakuoria ja sen näköiset silmät ja silleen. Ja se on hyvä kohta. Ja sitten kun se taikoo Dudleyn, tai yrittää taikoa Dudleyn sijaksi, mutta sille tulee vaan sijansaparo. Ja sitten 7 se, kun Dumbledore ja Harry on siellä Harryn pään sisällä, kun se Harry on vähän niin kuin kuollut. Ja mun lempikohta on 7 se, kun Harry on voittanut Voldemortin, kukistanut sen ja kaikki juhlii sitä ja silleen. Ja sitten toinen mun lempikohta on myös 7. kirjassa, kun se, eli Kuolemanvarjeluksissa, kun se 19, en mä muista oliko se 19 vuoden jälkeen, mutta niin, siinä Harry puhuu Albus Severus Potterille, että joo, ei se haittaa, vaikka sä meet luihuiseen tai jotain tommasta. Joo, mutta siis näissä meidän jaksoissa saattaa tulla vähän spoilereita tuosta kirjasarjasta. Että jos et ole lukenut tai kuunnellut, niin ei kannata sitten kuunnella tätä, koska saattaa tulla spoilereita, mutta joo. Että kannattaa eka niinku lukea ne kirjat tai kuunnella tähän ja sitten lukea tai kuunnella tätä podcastia. Joo, mutta sitten mä oon siis lukenut kirjoja tosi monta vuotta. Ekan kerran mä kuuntelin mun isoveljen kanssa joskus 7 kirjaa, eli Kuolemanvarjelukset. Ja sitten siitä mä aloitin, mutta mä muistan sen, että 5 mä luin vikana. Mäkin luin 5 vikana. Se oli niin pitkä, niin mä haluan lukea sen. Mä niinku aloitin siitä, että mä nukuin illalla Helkan huoneessa ja sit mulla ei ollut mitään iltalukemista. Sitten Helkalla oli Harry Potter semmosia kuvakirjoja, niin sit se antoi mulle semmosia ja siitä lähti innostus mulla Harry Potterin. Mä siis luin silleen 1, 2, 3, 4, 6, 7 ja aika monta muutakin ja sit vasta 5, koska mä en löytänyt 5 mistään. Joo. Tää eka jakso oli nyt tässä ja käykää seuraa meidän tämän podcastin IG-tiliä. Sen nimi on _Pottercast, cast, kaikki yhteiset ja _ Perään _ vielä ja eteen. Moikka!